Moikka, täällä on VV Master. Eli me ollaan nyt täällä meidän lähimetsässä ja kuvataan nyt täällä lähimettässä. Siinä on EK ja IBG. Mitäs nyt täällä oikein tehtäis? Kävellään vaikka. Tuossa on VV Master, tuossa on EK ja IBG siis, joo. Ja nyt ollaan täällä metsässä. Mitäs nyt tehtäis? Täällä siis on lähimettämme. Mitä löytyy? Täällä jossain oli niitä TS-tölkkejä. Tässä on meidän joku risupaikka. No niin. Täällä sitä ollaan. Eli täällä on meidän... Täällä ylhäällä on ollut joskus meidän kiusaajan poikien maja täällä ylhäällä. Eli täällä on monta kaatunutta puuta, niin kuin varmaan huomaatte. Eli missäköhän ne meidän ES-t? Jonkun ES-tölkkejä täällä. No jossain tuolla päin. Mennään sinne. Etsitään siis Eurosopperi energiajuoma tölkkejä täältä näin. Yes. On kuulella toi VV Master löytänyt niitä. Joo. Me ollaan löydetty myös EK:nkaan ES-tölkkejä. Muistatko EK? Joo, silloin kun me tultiin bussista. Bussista? Ei vaan siis bussimatkalla. Tai siinä matkalla kotiin bussipysäkiltä. Täällä on kauhean kokoisia puita. Me on löytänyt heistä. Joo. Mennään tästä turvallisesti vähän. Tää on siis tosi iso mettä. Tää on tosi hyvä metsä. Eli... Tää on tämmönen tosi iso metsä, niinku toi äsken toi Joo. Niin tää on tämmönen perussuomalainen metsä. Joo, aika mahtava kyllä. Täältä löytyy paljon ES-tölkkejä kyllä. No joo, jotkut tuoppotteroja täällä. Näettekö te mitä ihmeellistä? Tässä lähellä ei ole kyllä yhtään koteja. Se on kyllä ihan varma. On, tuossa kyllä tuossa noin. Niin, tuolla taas, mutta ei täällä. Niin, no tonne päin. Niin, tonne päin kun menee niin. Joo. Tälle alueelle, kun vede ei ole lähellä kotiin. Eli meikäläinen on tullut tänne vähän ylöspäin, tai tällaisessa kivessä. Ja nyt hypätään. Noin. Mulla ei ole sandaaleita, mulla on tällaiset kengät. Muistatko sä yhtään, missä ne ES-tölkät on? Ne oli jossain täällä. Yritän etsiä niitä. Mun mielestä. Joo, eli... Otetaan ne sit, jos ne löydetään. Tai tehdään maja ja sit tehdään niitä. Niitä oli onneksi sopivasti 3. Pysähdytään vähän aikaa ja katsotaan näitä maisemia. No. Onneksi täällä ei oo ketään. Niin, ei tää kyllä. Täällä on aika harmoin ketään. No kyllä tää mun mielestä aika usein käy näitä lapsia. Joo. Olen minäkin lapsimielä. Niin mä oon nyt joku 10-vuotias. Joo, 10-vuotias. Täytin just 10. Eli... No mäkin oon semmonen 10-vuotias. Tässä sitten ollaan. Eli vois tässä pikkuhiljaa vähän lopetella. Eli tää oli pikkuvideo. Ja meidän videot ei sit oo, ne on vasta alkanut. Eli tilatkaa ja tykätkää ja kommentoikaa. Eli me nähdään sit taas seuraavassa videossa. Eli me tässä tehdään videoita. Ja se on sitten moro.